Minä olen Pöllö. Ukuli ukulis. Ja tämä on tarina Hannusta ja Kertusta. Löysinpä sinut, arvokkain ja kaunein aarteeni. Kuinka voimme ruokkia lapsi? Huomisaamuna viemme lapset metsään ja jätämme heidät kahden. He eivät löydä takaisin kotiin, niin pääsemme heistä. Hannu, miksi sinä vilkuilet taaksesi? En mitään. Vihdoinkin nuorekkumalat ovat minun vallassani. Heitä en päästä ikinä käsistäni. Ai, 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 ai. Minä kävelen enää metriäkään.